Anta. No huomio! Sä tiedät, että mä inhoan olla kuvattavana ja sitten pitäisi vielä puhua. Niin se on meidän Tomi. Ajattele, että sä puhut meidän Tomille. Hola! Hola, hola. Myrsky. Ei täällä ole tuulta nimeksikään. Sateen todennäköisyys 3%. Mä sanoisin, että mä oon hyvä tämmöisissä hommissa. Joo. Kuule, nyt iski dekolte. Ihan niin kuin tää olisi tapahtunut aikaisemminkin. Deja vu. Niin, sä tarkoitat deja vu. Niin. Hei, onks teistä joku Kirsti? Ai hei. Se on mulle melko tyypillistä. Ja tää kuppi ensin alle. Anteeksi? Kuppi ensin alle. Lauri, muut olisi yhteen. Sä puhuu mulle niinku jokin idiootti. No sun kohdalla tietysti osuu ihan oikees. Näytänkö mä sun mielestä Kevin Costnerilta? Et. Niin. Ja just sen takia mä en tanssikaan susien kanssa. Kello ilta 8 yhteistiloissa sammuvat valot ja kaikki vetäytyvät omiin huoneisiinsa yksin. Että älliä kohti vaan sitten. Lempinimi. No ei tuu ikinä yleisesti mikään lempinimet. Kyllä me Raimot ollaan aina Raimoja. Mä oon teidän kuninkaanna. Isäs voi ollakin. Se ei vaan taida tietää, mitä kaikkea täällä Välitalon nimissä tehdään. Miten tätä aloittanut? Kaikki näkyy. No mä olen tappaja, että kyllä sillä täällä semmoinen oma statuksessa on, että... Onneen yritykseen. Lissu on näyttävä nainen. Siis eihän mulla nyt oo Lissun kanssa. Hei, siisti letti. Vau, siisti letti. Loustukka. No ootko sä itse sitten sellainen pyhimys, että sä et ikinä mokaa? Mä en petä, jos mä rakastan! Sori, väärä huone. Ei ole. Äkkiä tänne. Kato. Oho. Nolo. Sussa on jotain erilaista tänään. No, mitä musta nyt olisi? Onks sulla niskat kipeä? Mulla on tosi hyvä hieroma. Älä, jos sun niskat on kipeänä, niin eihän tässä hullu voi niitä alkaa hieroa, kun se... Sulla on fritsu. No eikä ole. Onpa. Itellä. Siis saiko noihin kameroihin katsoa vai ei? Energia! Jolla. Otetaan pika.